Seuraavaksi me mennään tutustumaan tämän tilan ehkä yhteen mielenkiintoisimmista rakennuksista ja jopa kysymyksiä herättävästä pytingestä. Mennäänpäs katsomaan. No niin, kyseessähän on siis ulkohuussi. Ja eikä mikä tahansa ulkohuussi, vaan Haarsenmäen tilan 9-reikäinen sellainen. Aikoinaan tänne on rakennettu tällainen 3-reikäinen ulkohuussi ja yhdessä kanteen on siis kaiverrettu vuosiluku 1898. Ja sitten kun tila on loppunut kesken, niin on tarvittu 6 reikää lisää, niin on toiseen kerrokseen pamautettu sellainen. No, toki se 9. reikä siis on jäänyt tänne yläkertaan vievien portaiden alle ja se ei siis ole käytössä. Tai no saahan sinnekin mennä, mutta se vaatii ehkä hieman akrobatiaa. En tiedä sitten, miksi on pitänyt olla näin iso ulkohuussi. Eli onko todellakin ollut niin kiire sitten, että heinätalkoista piikujen on pitänyt päästä yhtä aikaa tänne sitten istuskelemaan, mutta reikiä täällä nyt sitten riittää. No, kysymyksiä herättää myös se, että tässä ulkohuusissa on tällainen pikku karsina. Ja kukaan ei oikein ole pystynyt selittämään, että miksi tällainen täällä on ollut tai mitä täällä on pidetty. Yksi selitys on se, että tuo oven koko antaa vinkin siitä, että täällä on saatettu pitää vaikka sikoja. Koska aikoinaan pula-aikana sioille saatettiin tarjota vaikka ihmisulostetta. Tämän ulkohuussin alkuperäinen kattomateriaali oli koivun tuohi. Erittäin hyvä kattomateriaali. Ja sitä kattomateriaalia on vielä meidän päiviin asti säilynyt 2 palastia ja on naulattu tuohon karsinan seinään. Tämä huussi on edelleen käytössä. Ei muuta kuin rohkeasti vaan isolla porukalla tänne istuskelemaan.